No niin, se on torsti 5.6 ja nyt aloitellaan tää pitkä listus, mutta me aloitellaan siitä, että otetaan 4 ensimmäistä murhaajaa, eli Trapper, Reiska, Billy ja Nurse. Käydään niitä äpän läpi, laittaa ne järjestykseen kuihin viine on, ja me otan 4 aina kerrallaan, eli seuraavat 4 tulee sitten seuraavaan videoon, ja taas 4. Sitten kun niitä taas on sellainen kuin uusia murhaajia 4, tai sitten sellaisia, kenellä reworkataan addonit, niin se tulee sitten uudestaan. Esim. Clownin muutettiin noita addoneja vissiin vähän, niin klooni olisi, jos me olisi ennen tehnyt, niin sitten tämä uusi klooni olisi tullut. Samalla letukalla, kun muuttiin niitä addoneja, niin jos me olisi ennen tehnyt, niin jos tulee niin joku rework jollekin murhaille, että se vaihtuu addon, niin me teemme uusiin. Mutta tämä tulee kestää ihan vitun kauan. Sellainen, niin nämä 4 murhaa menee aika nopeasti per video. Mutta me veikkaan, yhteensä ajaksi tulee joku 6 tuntia. Että tästä tulee menemään, en tiedä yhtään miten nämä onnistuu. Mutta joo, mulla ei niin hyvä tuo resoluutio näissä. Niin se voi olla, että se näyttää vähän huonoa silloin, jos me ei selaa noin nopeasti, mutta nämä kuitenkin näkyy tässä, että mun äänet kuuluu ihan ok. Joo, mulla on kahvikuppi tossa vieressä ja ei muuta kuin aloitellaan Trapperista, eli meillä on Trapper tässä. Ensimmäisen Trapper Sack, eli Trapper, kun se aloittaa yhdellä ansalla ja se pystyy yhtä ansaa kantaa kerrallaan, niin tää Trapper Säkki tuo yhden ekstra ansan alku, eli sulla on 2 ansaa alussa, ja sen pystyt kantaa 2. Oho, me meni väärään. Tossa Trapper, noin. Me laittaisi Trapperisäkin C, koska sulla on 2 ansaa, se on ihan jees. Koska jos sä lähdet ilman näitä säkkejä pelaamaan Trapperille, niin se on ihan kuseessa, kun se sulla on 1 ansa alus, ja sä laitat sen johonkin. Sitten sä joutit vettiin toista ansaa, ottaa sen ja laittaa sen johonkin. Niin sun pitää niinku sellainen, että sä lähdet kävelemään just sellaisen jollekin geneelle, missä on niinku matkalla ansa, mitä sä otat. Niin sen takia nämä säkit on aika vitun tärkeitä. Me laittaisin sen tieriin, koska tässä on 2 muuta säkkiä, niin ne menee ylemmäs. Trapper-säkki aloittaa, että itse asiassa laittaa B-tieri. Me nostan se B, koska tuo on niin hyvä sellainen. Normi Trapper-peli, jos lähdet pelaamaan, niin tuo on ihan vitun hyvä siinä. Sitten seuraavaksi Trapper Gloves, eli siellä laitat vähän nopeammin ansan. Vittu taas me nurse. laitat vähän nopeammin ansan. No, siellä laitat muutenkin se ansa ihan jees nopeudella. Niin, me laittaa sitten D, koska tuo ei ole niin hyvä mun mielestä. Se, että sä laitat vähän nopeammin, se ei tuo sulle niinku mitään niinku etulyöntiasemaa mihinkään suuntaan. Sitten Strong Coil Spring, eli se disarm speedi, miten nopeasti ne disarmaa sen, niin se on vähän isompi. Taas me menin nurse. Siis tää auttaa jonkun verran, sen takia me laitan se, koska välillä on sellainen, että sie näet jonkun, mikä on disarma, niin sie tehi mennä lyömään sitä. Mut sitten, jos sulla on tää, niin sie ehdit sen lyönnin ottaa siitä. Niin, tuo on ihan jees. Tuo on ihan jees sellai. Seuraavaksi Padded Jaws. Me sen urseen. Eli, jos joku menee ansaa, niin se ei tee yhtään damakea, eli jos ansa, tai jos joku niinku juoksee kunnossa olevan ansa, niin se jos pääsee siitä irti, niin se on vieläkin ihan täysin kunnossa. Mie en ymmärrä, miksi tällainen addoni pitää olla. Joo, se saat 100% lisää pisteitä. Eli 2000 saat, jos se menee ansa. Mutta mie en ymmärrä, miksi tällainen pitää olla. Tää on vittu yksi pelin paskimmista addoneista mun mielestä. Tuo on ihan vitun täys paska.
sitten päästään keltaisiin, Trapper Back, eli siellä aloitat sillä kahdella ansalla, mutta se ei pysty kolme ansaa kantaa samaan aikaan. No, tuo Trapper Säkki, kun on B:ssä, niin tämä menee A:han, koska se pystyt yhden lisää kantaa. Niin se on ihan jees sellainen. Se kolme ansaa aika hyvä, että pystyy kantaa, mutta se aloittaa kuitenkin kahdella, niin se ei ole sen takia S-tieri. Ja tuo yksi tulee olemaan S-tieri. Mutta siihen me päässään myöhemmin. Trap Setters, eli se setting speed, tämä on sama kuin tuo Trapper Claws, mutta siellä on vielä vähän nopeammin. Niin tämä menee C-tieri, koska se ei kuitenkaan, se tuo vähän lisää nopeutta, mitä nämä klaasit tuo. Niin ei se kuitenkaan niin hyvä ole, vaikka se tuo vähän lisää nopeutta. Serrated Jaws, eli ne, ketkä menee siihen ansa, niin niillä on hemorrage-status, eli ne vuotaa enemmän verta. Ja no, jos sulla on sellainen, tai jos niillä on jotain sellaisia perkeet, niin lightweightia tai jotain sellaista, niin se auttaa niissä, mutta ei tämä mun mielestä niin paljon auta. Tämä voi auttaa joissain tilanteissa, mutta me laitetaan C-tieriä, koska ei tämä niin paljon auta. Lockwood Die, eli se trappi on vähän tummempi. Sitä on vaikeampi huomata. Tämä auttaa joissain mappeissa, mutta tämä ei auta niin paljon. Me laitetaan B-tieriä, koska tuo on ihan niinku jees, mutta ne trapit on ilman näitä addoneja. Nämä on yhdet parhaimmista addoneista trapperille. Niin, kyllä tämä on B-tieri. Että tuo saattaa auttaa, jos se laitat johonkin hyvää paikkaa se ansa. Four Coil Spring Kit, eli se disarming speed, sama kuin tämä Strong Coil Spring, mutta tässä on slightly, niin tässä toisessa on sit moderately, eli siinä kestää vielä vähän kauemmin disarmata se. Niin, me laitetaan se B-tieri, koska se tuo vähän lisää sitä, mutta ei se niin niinku käänteen tekevä ole. Sitten Wax Brick, eli se trappi chance escape, kun siinä muutoksissa taisi olla, että siinä menee korkeintaan 6. Se on niinku 1-6 kertaa, että siellä pääsit pois siitä ansasta. Niin tää tuo mahdollisuutta pienentää, niin se on varmaan joku 3-6 yritystä silloin, jos sulla on tää Wax Brick. Se auttaa, missäköhän on tossa? Se auttaa jonkun verran, että jos sulla on sellainen, että siihen niinku oot jahtaa jotain muuta, ja sitten joku menee ansaa, niin siihen ehdit lyömään sen maihin, ja sitten mennä sinne sen, kuka kaatuu, niin siihen mennä sen luokse ja lyömään senkin maihin. Niin tää menee B-tieri, koska se auttaa sut vähän antaa enemmän painetta, kun ei pääse niin nopeasti pois niistä ansoit. Setting Tools, eli se sun laittamisnopeus on ihan vitun nopea. Mutta ne pystyy karkaamaan nopeammin ja niinku auttamaan pois nopeammin. Niin se on se miinus tossa. Niin me laitan tän B-tieri. Tää on vähän parempi kuin tää keltainen, mutta tässä on se miinuspuoli myös. Sen takia me laitan tohon B-tieri. Secondary Coil, eli se disarm time on vielä isompi. Niin tää menee jo A-tieri. Tuo on ihan jees ottaa, koska siinä menee silloin aika kauan disarmata se ansa. Ja silloin se pystyy antaa paljon enemmän painetta, ettei siellä kukaan niinku disarmaile mitään ansoi heti. Niin tuo on ihan jees. Rusted Jaws, eli niiltä tulee Mangled, ja se Mangled, en tiedä kauan se kestää. Ei kun joo, se kestää niin kauan se Mangled ennen kuin ne on hiilannut. Eli se Mangled on sama, mikä tulee tuossa Sloppy Butcher jutussa, se Mangled. Että niin, en tiedä kauan se menee, jos Self-Carellä menee mun mielestä
24 sekuntia hiiluta itsensä. Niin tää Mangled tuo... tuokaa tää 6 sekuntia lisää. Elikkä siinä menee 30 sekuntia. Niin jos niillä on selkeeri, niin se 30 sekuntia aika paljon. Ja sit sama medkitil menee 16 sekuntia hiilata. Ja sit tää tuo sen 6 sekuntia lisää. Niin se on niinku 22 sekuntia. Et tuo auttaa aika paljon, jos ne menee niihin ansoihin ja sitten ne alkaa hiilailla itseään. Niin me laittaa A-tieri. Sitten päässään näihin purppuroihin. Eli stitch back. Siellä aloitat kahdella ekstra ansalla, eli kolmella ansalla aloitat, ja se pystyt kolme ansaa kantaa samaan aikaan. Niin tää menee S-tieri, koska tää on yksi parhaimmista räppäri addoneista. Omasta mielestä. Tosta ei tarvii enempää selittää. Oil coil, eli se disarm-aika on ihan vitun pitkä. Ja tuoko on tossa, niin oil coil se menee silloin. Hei, mä unohdettiin tuo kokonaan. Eikö tää oo täällä? Eikö on? Tarpavu. Vittu, mä unohdettiin se tästä välistä, saatana. Mä huomasin just, että tossa on yksi vihreä. Tarpavu, niin se on, että se tummentahan vitusti. Ja se on hapitun tumma se ansa. Niin me laitetaan Tarbottlen S-tieri, koska tuo on ihan vitun hyvä. Me yleensä jos pelaan trapperille, niin me koitan ottaa tän aina, jos me niinku, koitan jotain dailyä tehdä. Mutta sit välillä me en ota tätä, koska mulla ei oo niitä paljon. Mut näitä kannattaa kerätä Bloodwebista, koska nää auttaa vitusti. Mä en tiedä, onks tossa pelissä yhtään mappia. Siis ne on ihan vitun vaikea huomata. Ne on sit, kun ne on ihan vitun tummia. Mä en tiedä, onko tuossa pelissä yhtään mappia, missä ei huomaa niitä. Ja sit muutenkin niitä on niitä paikkoja, mihin voi laittaa niitä. Itseasiassa laittaa se tänne ensimmäiseksi, koska se oli ensimmäinen, mikä laittiin tonne. Oil coil, niin disarm speed. Meillä kun tuo, tää on tässä A:ssa, niin tää menee silloin S:ssä. Koska ton kanssa, kun se disarm speed taitaa olla, onko se 2 sekuntia? Niin tää tuo 3 sekuntia, 4 sekuntia, 5 sekuntia, 6 sekuntia lisää. Elikkä, ei kun, niin 6 sekuntia menee disarmata, niin se on aika pitkä aika se 6 sekuntia. Honing Stone, eli jos ne karkaa itse siitä ansasta, mihin ne menee, niin niille tulee Dying State, elikkä ne kaatuu suoraan, vaikka ne olis kunnossa. Mut se on, että jos ne itse karkaa. Mutta, tää on ihan jees mun mielestä. Onks tuo toinen muuten? Joo, okei. Okay. Tää on ihan jees, mutta tää ei oo mikään käänteen tekevä, koska ensimmäinen kuka karkaa itse, niin sit ne saa tietää, että sul tuo addoni. Niin sit ne ei enää karkaa itse. Niin sit joko sä pääset lyömään ne maihin ja nostettuun ne. Tai sitten siihen. Tai sitten ne ottaa kaveri, mikä niinku tulee pelastaa ne, ja ne on sellainen loukkaantuneet. Et tuo auttaa Basement Trapper Builds aika paljon. Jos ne menee ansoihin, niin sun ei tarvitse niinku välittää niistä, se voi niitä muut jahata. Koska jos ne karkaa itse, niin ne kaatuu, ja sitten se voi nostaa ne ja vie koukkuun. Tuo auttaa siinä, mutta sitten taas, jos sulla on tämä addoni, niin sulla pitäisi olla joku tarvelu tai joku sellainen, että ne ei näe niitä, ja sitten se voi tänne tagia mukaan. Tässä niinku Trapperille tuntuu, että pitäisi olla... jos haluaa kunnon bildin, niin 3 addonia samaan aikaan. Niin, tää on sellainen huono. Niin, sen takia me laitamme A-han. Ja sitten Fasting Tools, eli se, siellä laitat ihan vitun nopeasti, mutta se rescue-aika ja escape speedi, ne on pienempi. Ja sitten niillä on myös niinku vaikeampi karata, että tää niinku tuo 3 eri juttu. Niin, tuoko tossa, niin me varmaan laitan se tähän, se ei S-tieri on mun mielestä. Tuo on ihan jeesäddoni, mutta se on kuitenkin se miinus, että ne karkaa nopeammin ja pystyy pelastamaan nopeammin. Niin se on se miinus siinä, koska ne pystyy pelastamaan vitun nopeasti silloin toinen ansasta. Sitten on
Iridescent Stone, eli joka 30 sekunnin välein joku bear trappi, mikä ei ole niinku, on joku disarmattu tai se, että on laittanut sitä mihinkään, niin se menee automaattisesti päälle. 30 sekunnin välein. Jos siellä saat laitettua ansat hyviin paikkoihin, niin sinun ei enää tarvi välittää sen jälkeen niistä ansoista. Että siellä voit oikeastaan siellä niinku etsiä vaan niitä selviytyjiä samaan aikaan. Niin tämä on S-tieri, koska tuo auttaahan vitusti, jos sä saat hyviä paikkoja, ne ansat laitettua, niin sit vaan jahtaat. Jos ne disarmaa jonkun 30 sekuntia, niin se menee takaisin aktiiviseksi. Niin tuo auttaahan vitustiin. Ja sitten Bloody Coil viimeinen, eli jos joku kunnossa oleva selviytyjä menee disarmaa sun ansan, niin ne loukkaantuu siitä. Ja sit se disarm speed on pitempi. Niin tääkin on mun mielestä S-tierin, koska tää auttaa loppupelissä. Tää auttaa niinku basement trapper buildissä aika paljon. Koska jos joku menee johonkin alakertaan, kun sä viet basementtiin jotain, niin jos joku menee disarmaa se ansan, niin se loukkaantuu ja se voi lyö se heti mai. Ja sit sä saat kaksi tyyppiä sinne. Ja sit kun se trappää se koko paikan, niin jos ne disarmaa, niin ne loukkaantuu. Niin sit ne ei mene auttaa ne kaverit sieltä. Ja toinen, mistä auttaa vitus, on loppupeli. Elikkä jos se huomaat, että ei vittu, nää saa genet käyntiin, niitä on kaksi jäljellä, vaikka kaksi tyyppiä, kaksi vastaan yksi gene jäljellä, niin sä löydät gatein, niin sä laitat siihen gatelle tällaisen ansa, tai laitat vaan ansa siihen, ja sit sä lähet ettiin niitä sieltä, koitat etsiä samalla toisen gatein, laitat sinne ansa. Niin siinä vaiheessa, jos sä jahtaat yhtä tyyppiä, sä saat sen maihin, ja se toinen disarmaa ansan sieltä gateiltä, että se pääsee aukaisesta, mutta se loukkaantuu, niin sä pääset lyömään sen maihin. Niin tuo auttaa loppupelissä ihan vitusti. Mun mielestä yksi parhaimmista Stitched Packin kanssa. Itse tykkää tosta ihan vitusti. Nyt me saatiin trapperin nämä addonit saatiin valmiiksi. Etitä mennään tästä alaspäin niin kauan, kun löytää seuraava. Tuossa oli Blighty, Twinssi, Letukka, Tohtori. Billy. Noniin, Billy. Tässä, joo. Nyt me päästään Billyin. Käydään lopussa nämä kaikki läpi vielä. Trapperissa meni melkein 20 minuuttia. Ei vittu, tästä tulee kyllä pitkä video. No, ei se mitään. Meillä on aikaa. Billy. Eli Steel Toe Boots. Eli se sun palautumisaika, jos se osut johonkin, vedät sahalla, osut johonkin, niin se palautumisaika on vähän pienempi. No, se auttaa joissain vaiheessa. Tässä on vähän enemmän näitä tiere. Se auttaa jossain vaiheessa, niin, tai niin kuin joissain paikoissa, että jos se esim. Harjoittelet vilillä pelaamaan, niin se on ihan jees silloin. Koska se tulee osumaan aika paljon juttuihin. Niin. Se auttaa niissä, mutta ei tuo kuitenkaan niin hyvä ole, että se auttaisi enemmän. Sitten Junkyard Air Filter, eli se overheat, kun vilillä menee sahas ihan pitun kauan mun mielestä ennen kuin se ylikuumenee. Niin tämä auttaa, että se niin kuin kasvaa se ylikuumennus vähän vielä enemmän, että se vielä vähän enemmän käyttää, mutta mun mielestä Billillä pystyy 5 kertaa putkeen sahaamaan, niin kuin sellainen, koittaa sahata jotain, tai ottaa sahalla kiinni, ennen kuin se ylikuumenee. Tietysti riippuu kuinka usein siinä 99 sitä sahaa, niin silloin se ylikuumenee nopeammin. Mutta tuo ei niin paljon auta, niin me laitetaankin E-tieriin. En tiedä, tuleeko me tämä F-väis käyttää tässä. Niin. Katsotaan tuleeko äppä yhtä. Heavy clutch, eli se silloin kun sä sprinttaat, niin tuo auttaa siinä, että se sun hitboxi sillä sahalla noihin itemeihin, mihin se törmää, niin se on vähän pienempi. Että se pystyy paremmin niinku
menemään joidenkin niin juttujen välistä, ettei se ota sitä hitboxia siihen, että oho, nyt se osui siihen ja se pysäyt siihen. Tuo auttaa ihan jonkun verran, niin me laitan ton dehe, koska tuo auttaa varmasti siinä, että se saat tuntuma siihen biliin, jos se pelaat ensimmäisiä kertoja. Speed limiter, eli se saat 100% enemmän plot pointteja tuolla sahalla, jos sä vedät jotain. Mutta siet kaada yhdellä. Niin, siet kaada yhdellä niitä. Elikkä ne loukkaantuu silloin. Pitäisikö mun tehdä sellainen, että me nostan nää yhden ylemmäs. Noin. Koska sä saat muutenkin ihan vitusti, jos sen sahaa käytät, niin sä saat ihan vitusti pisteet. Niin, mie en ymmärrä tota, että sen pitäisi kuitenkin olla one hitti. Joo, tää on vähän samoin kuin se trapperin vitun paska. Mutta mie en halua sitä F-ää laittaa, koska mie en tuu varmaan F-ää käyttää tässä listassa. Niin, laitetaan se tohon E-hän, mutta on kuitenkin paskin. Dad's Boots, eli se sprintti-ohjaus. Niin se on vähän niinku parempi, se ohjaus kääntyy nopeammin ja sellainen. Niin me laitetaan C-tieriin, koska tää auttaa jonkun verran, mutta tuo ei ole vielä niin hyvä. Mun mielestä tuolla on toinen, mikä on vielä parempi, niin laittaa tuo C. Punctured muffler, eli se cooling reitti. Eli jos ei vedät ohi, tai niinku vedät sillä sahalla, kun se ylikuuminen, niin tää niinku tuo sitä mittari, mikä laskee siinä, niin tää laskee sitä nopeammin, mutta mun mielestä tää on niin hyvä, että me laitetaan D. Kyllä toi jonkun verran auttaa, mutta kyllä se vielä sahaukselle yhden kerran ainakin osuu johonkin, jos se on pelannut bilin jonkun verran. Tuolla näkyy väärin, minkä me laitetaan tonne. Me vaikka toi tuo heti ensimmäisen. Onko se... Vittu, mikä sen noista on saatu? Se on tuo. Okei. Eli tämä. Joo, laitetaan se tonne D. Sitten off-brand motor oil, eli se sahan ääni, niin se ei kuulu niin kauas. Mutta se kyllä kuitenkin kuuluu ihan pitun kauas. Me en tätäkään ymmärrä. Niin. Me laitetaan... D, koska tuo saattaa joissain vaiheissa auttaa, mutta ei tuo niin paljon auta. Se kuitenkin kuuluu aika vitun pitkälle saha. Dead engravings, eli se on nopeampi sahan kanssa, mutta sulla on myös vähän kauemmin kestää käynnistää saha. Tuo nopeus on aika jees. Me laitetaan C, koska tuo nopeus on aika jees. Mutta miinus on nyt sitä enemmän käynnistä. Mutta jos se 99 se saa aina ja sit katot se oikea koha, niin se kaumi käynnistäminen ei haittaa niin paljon. Ja sitten on vielä Big Buggle, eli sulla on 8 metriä pienempi terroradius silloin, kun se saha on ylikuumentumassa. Mutta tästä tullaan taas siihen, että se ylikuumentuminen kestää hapitun kauan. Niin. Jos se pidät sitä koko ajan ylikuumentunut, tai sellainen, että se on melkein ylikuumentunut, niin sulla on 8 metriä pienempi. Bilillä taitaa olla tuo sykealue 32 metriä, niin se on silloin 24. Sitten sulla voi joku monitorolla, niin se on 16. Mutta se on se ongelma siinä, että siellä kuitenkin joudut ylikuumentaa sahan, niin ne kuulee sen sahan siinä vaiheessa, niin tääkin on aika vitun turha mun mielestä, se menee E, koska tuo aika turha addoni. Bilillä on muuten aika huono addoni, kun nyt alkaa miettimään tässä. Niin. Mother's Helpers, eli jos sut stunnataan, niin seuraavat 30 sekuntia, niin se sun saha käynnistyy nopeammin. Tää auttaa vitus siinä, että jos sulla on joku Spirit Fury, Enduring ja sellaista, niin tää auttaa siinä jonkun verran.
mutta se 30 sekuntia, että sinun pitää vaan syödä se palletti ja sitten joko käyttää sahaa siihen, että sä tuhoat sen. Ja sitten sulla on sen jälkeen joku 25 sekuntia aikaa, että se käynnistää vähän nopeammin sen. Mutta on vähän nopeammin käynnistänyt. Niin, vetä sun nuohin sen. Joo, se on nuo. Tuo. Meillä on se ETR, se ei ole niin hyvä. Mutta jos ei saat syötyä niitä palletteja, niin kyllä se sellainen auttaa, että sulla on koko peliajan melkein. Melkein se. Itse asiassa, vittu, nostaa se B. On tuo sellainen ihan jees, nyt kun alkaa miettiä. Low kickback chains, eli se, tää on sama kuin se ruskea addoni, että jos sä törmäät johonkin, niin se palautuminen on nopeampi siitä. Niin. Sehän taisi olla täällä jossain. Niin, me laitetaan B, koska jos se, niin kuin me sanoin, jos se pelaat ensimmäisiä kertoa bilillä, harjoittelet sahalla, niin tuo auttaa siinä, jos se törmäät johonkin esteeseen, niin tuo auttaa siinä, se palaa vähän nopeammin, ettei se selviydy ja pääse karkuun sen tunnin aikana. Niin, tuo on ihan B-tieri. Leaf mash, eli jos se osuut johonkin sahalla, niin siellä saat undetectable status effectin, eli ne ei kuule sun sykettä seuraava 15 sekuntia. Niin siellä pystyt vetämään sellainen, että siellä kaadat jonkun sahalla, ja sitten joku, jos ei huomaa sitä, mihin se kaadat, sanotaan, että sulla on joku knockoutti vaikka, niin se ei huomaa, mihin se kaadat sen, niin sit sulla ei kuule sykettä, niin sit sä voit yllättää, jos se on korjaa geneä, ja sinä näet, että se on tuolla korjaa. Niin voit yllättää sen, mennä niinku sneakist sinne ja vetässä sahalla, niin mun mielestä tää on A-tieri. Tuo on ihan pitun hyvä addoni mun mielestä, jos se osaat sahalla vetää. Sitten Doom and Gravings, eli sama juttu mikä se aikaisempi oli. Movement speedi, sahan kanssa nopeampi. Ja sitten sama, että vähän kauan menee käynnistää. Se aikaisempi on tossa, niin tää silloin nostaa B-tieri. Tää ei tuo kuin vähän lisää sitä movement speediä verrattuna tähän. Ja muuten sama. Black Grease, eli niin. No, jos joku taskulampu näyttää sinut kohti, niin se sun moottori saa palautua nopeammin. Tää on oikeastaan silloin otettava vaan, jos jollain taskulamppu mukaan tai tulee niinku sellainen aula, missä on monta taskulamppua, että otat tän ja sitten sulla on tuo vaikka Lightborn. Niin siihen pystyt ottaa sitä taskulamppua ja sun saha palautuu nopeammin. Tää on silloin vaan hyvä, mutta muuttaa aika turha, että tää menee D-tieriin. Tuo toimii vaan taskulamppuja vastaan, niin ei ole niin hyvä. Oho! Sitten päässään purppuroihin, tuned carburetor, joo. Eli se käynnistät sahaa nopeammin, mutta se sun base movement speedi tippuu 4,4 metriä sekunnissa, eli sun base speedi tippuu huntressia, mitä näitä muita on, milloin tuo hunters hagi, deadslinger, eli 110%. Niin se tippuu siihen se sun base movement speedi. Mutta tuo käynnistää nopeammin sahan. Että tuo on ihan vitun hyvä mun mielestä. Se on A-tieri. Ihan selvästi. Koska tuo auttaa, että pystyt nopeammin käynnistää saha. Ja jos sulla on tuo vaikka tän, niin tän kanssa, niin se käynnistät ihan vitun nopeasti sahan. Sitten spiked spiked boots näköjään. No niin. Joo, tää on sama kuin nuo muut kenkäjutut, eli siihen pystyt ohjaamaan pitun hyvin, mutta se sun osuminen johonkin objektiin on vähän isompi. Et jos otat tän ja sit otat sen toisen, mikä
Katsotaan, missä se on. Tuo. Niin, tässä on considerably reduces. Ja sitten tässä on increases. Niin, nää nollaa toissa, mutta se pystyt ohjaamaan vitun hyvin. Että jos sä otat ton addonin, tai oikeastaan silloin, että sä otat joko ton addonin ja tän, ne molemmat, tai sit sä osaat pelata bilillä ihan vitun hyvin, niin tää on silloin A-tieri. Emme viti S-ää laittaa. Koska me olisin muuten laittanut, mutta... Muuten olisin laittanut, mutta se tarvitsee toisen addonin, ellei se osaa pelata bilillä. Big House Gloves, eli... Joo, se kun alat... alat sahaamaan, tai nostat saha, niin siinä menee vähän kauemmin ennen kuin se ylikuuminen. Eli tuo vähän pienentää sitä. Me laittaisin tän B-tieri, koska ei tota tarvii niin paljon. Low Pro Chains. Eli jos se osut johonkin pallettiin tai Unbreakable Walli, niin se pystyt jatkamaan siinä. Niin kuin sen jälkeen vielä. Se ei niinku, normaalisti se pysähtyy siihen, jos se osut jompakumpaa. Se pysähtyy siihen, mutta tämän avulla se ei pysty jatkaa. Mutta se et pysty enää kaataa niitä. Jos se oot 5 sekunnin jälkeen osunut siihen. Eli jos se jatkaa selviytyä ja kaataa sen palletin. Se voit vetää siitä palletin läpi ja osua siihen, mutta se ei kaadu. Se menettää vaan yhden health statein. Niin, tää auttaa siinä, että se pääsit lyömään sen jälkeen vielä sitä, että se tippuu. Mutta, joo, me kyllä laittaisin tän S-tieri, kun miettii vähän enemmän. Me laittaisin S-tieri, koska tuo auttaahan vitusti siinä, että jos sulla ei ole mitään spirit-pyyriä tai sellaista, niin tollasia saat vedettyä kuitenkin sen palletin läpi ja osuttua siihen. Apex Muffler, eli tuo chainsaw on kaikkien, mitkä sun sykealueen ulkopuolella on, niin se on hiljainen, ja tuo auttaa siihen, että sä pääset sniikkaamaan niiden luokse. Jos ne on kauempaa kuin sun sykealue. Tuo auttaa niissä aika hyvin, niin me laittoo A. Ja sit on Iridescent Brick, eli... jos se 2 sekuntia juokset sahan kanssa, niin sulla tulee undetectable status niin kauan, kun sä lopetat juoksemisen. Eli sanotaan, että siellä lähdet pelialus sahal juokse, niin se kun 2 sekuntia juossut, niin sun lähdet vielä sykealue, tai ne ei niin kuin kuulu sun sykettä, niin se pääset yllättää suoraan johonkin geneelle jonkun, mikä on korjaa jossain. Se pääset suoraan yllättää se. Tää auttaa alussa varsinkin, ja sit muutenkin, että jos se vedät noit pitkän matkan sahauksiin, niin tuo auttaa niissä. Joo, nyt me saatiin Billy 2 S-tieriä, A-ta, B-tä, C-tä, joo. Seuraava, nyt on 34 minuuttia, puolet mennyt ajasta, niin lähdetään seuraava etsiä, tuossa Michaeli Legion, Huntressi, Possu, Coastface, Demogorgoni, Deathslinger, Pyramid Head, Trickster, Nurse, Wooden Horse ensimmäinen, eli nämä on niitä, mitä me en oikein tiedä, kun me Nurselle on paljon pelannut. Decreases additional post-blink fatigue duration applied by missed blink attacks. Okei, tuo on se, että jos se blinkkaa ja lyöt, niin se sun palautuminen siitä on vähän nopeampaa. Ja nämä näkyy aika huonosti nämä addonit tässä, mutta en tiedä miksi näkyy. Me kyllä sanoisin, että tää on aika huono addoni. Koska jos se et, tai jos se blinkkaat sellaisen ja huomaat, että joo, me en pysty lyömään sitä, niin et se silloin lähde lyömään. Niin sen takia tuo aika huono. White Knit Comppi, eli siellä saat 100% enemmän pisteitä, jos se osut johonkin.
mutta se sun lunge, sen, kun sen blinkkaat, niin se sun lunge ei ole enää niin pitkä, mitä se normaalisti on. Eli sama juttu, aika vitun huono. Tää on sama kuin Billillä ja sitten Trapperillakin tuo yksi, missä on enemmän vaan lisäpisteitä. Blade Funnel, eli sä näet sen locationin, mihin sä blinkkaat. Niin, tää on aloittelijoille hyvä, sen takia tää menee mediocre kohtaan. Ja Metal Spoon, eli... joo, jos sä osut johonkin blinkkauksella, tai blinkkauslyönnillä, niin ne pitää vähän enemmän ääniä, ne selviytyjät. Mutta myös tuo armwheel taitaa pelata tämänkin pois, tämän addonin. Niin, tää kestää 60 sekuntia, niin se pystyt vähän nopeammin pystyt paikantamaan, mutta sitten taas mieluummin se seuraat jälkiä ja veriä. Niin, laittaa mediocre, koska tuo auttaa vähän nopeammin niin kuin spavnaa ne selviytyjät. Spavnaa, kun vittu spottaa. Sitten Pocket Watch, eli se sun blinkkausväli, mitä siellä blinkkaat yhden kerran, niin se väli, mikä siinä on, että siellä pystyt toisen kerran blinkkaamaan, niin se on vähän isompi. Että sulla on enemmän aikaa blinkata, ja siellä pystyt silloin kauemmas blinkata. Tää menee mun mielestä mediocre, koska itse asiassa pitäisikö laittaa good. Me laitamme sen hyvää. Me en tiedä, jos sieltä tulee vielä kaksi muuta tollasta, niin sitten me tiput tän tonne ja nostan muuta. Mutta tuo auttaa siinä, että se ei pysty sen kaksi blinkkiä saamaan, en päästä tarpeeksi kauas. Dual bracelet, sama juttu. Sama juttu kuin se aikaisemman kanssa, mutta siinä oli se lunge, niin tässä on tää range, eli se pystyy niin kauas blinkkaamaan. Niin. Mieluummin ottaa sen rangein kuin ton lungen, niin me laitan tämän tuohon mediocre kohtaan. Dark's Signature, joo. Se aika, että jos sä haluat pelata niinku normi nurrasella, niin tää on sellainen addoni, mikä auttaa pelaamaan niinku sille, kun sille ei ennen mitään niinku aikaa ollut, missä ne kasvaa ne blinkit. Niin tää auttaa sut olemaan enemmän normi nurse, mutta laittaa se hyvää, koska tuo on ihan jees. Catatonic Boys Treasure, eli joo, että jos sä vedät yhden tai enemmän kuin yhden blinkin, niin se sun palautuminen siitä on nopeampi. Eli jos sä kaksi kertaa blinkkaat, niin sit kun sulla tulee se paska, niin se palautuu siitä nopeammin. Oho, nyt mentiin taas väärään. Mikä se on? Se on tuo käppy. Mä laittaisin tän mediocre, koska tää auttaa siihen, että se vähän nopeammin blinkkailet. Mutta tää ei kuitenkaan niihin lyönteihin auta. Batman's Keepsake, eli jos selviytyjät on 28 metrin sisällä siusta, niin mitä vittua otan? Selviytyjä, mikä hiilaa tai on hiilattu, näkyy sulla 28 metrin päähän tai sisällä, jos siellä lyöt jotain muuta tyyppiä. Ei kun vittu, ei, jos siellä lyöt jotain tyyppiä blinkillä, niin sit jos ne hiilaa, sul tulee niinku nurse calling. Sanotaan sellainen. Että jos sulla ei nurse calling, niin tää tuo sun nurse calling. Tää on ihan jees. Tää on ihan jees, mun mielestä. Sitten tuo kestää 60 sekuntia vielä. Et sulla on niinku 60 sekuntia nurse calling. Spasmodic Breath, eli se et pysty blinkkaamaan kuin yhden kerran. Mun mielestä. Mutta sun movement speed kasvaa 4,6 metriä sekunnissa, mikä taitaa olla
onko se vittu sama kuin tuo trappri, eli 115. Silloin, kun siellä lyöt jotain blinkin jälkeen. Ja se kestää 60 sekuntia. Tää on vähän tällainen, että jos sä haluat pelata jotain se ei siihen toimi. Niin en pidä niin hyvänä. Tää on aika huono sellainen. Se kuitenkin enemmän blinkkailet, kuin kävelet nursan, niin ei tuo niin hyvä ole. Heavy panting. Eli se sun range, mihin sä pystyt blinkkaamaan, se on isompi. Mutta sit se sun blinkki aika on vähän isompi. Mikäs pulla tää oli? Tää oli tuo. Okei. Okay. Mie sanon, että aha, hyvä. Mut se... Sulla pitää se blinkki window olla sit vähän isompi. Jos ei meinaa ton ottaa. Fragile Wheeze, eli... Joo, se recharge-aika. Elikkä milloin se tulee se blinkki takas, niin se on vähän isompi. Tai niinku nopeampi. Mä sanoin, että tää on ihan hyvä. Itseasiassa, mä sanoin, että tää on... Laittaa tonne greatiin tää, koska... Jos sulla on nää molemmat, niin sä saat sen norminurse takas. Sitten on Ataxic Respiration, eli... Se sun post blink fatigue, eli jos se blinkkaat ja se palaudut sit nopeammin, laittaa hyvää se, koska on se ihan jees, mutta sit taas tää on vaan, et se liikut nopeammin blinkkiä kanssa. Sitten on Anxious Gasp, eli jos se ohitat jonkun blinkkauksen jonkun selviytien, niin se huutaa paljastaa sen sijainnin. Ja sitten siihen saat 200 blood pointtia siitä divisiossa kategoriaa. Mutta se ei kuitenkaan loukkaantaa mitään, niin minusta aika huono mun mielestä. Ei tuo sellainen auta. Tuo auttaa niissä, ketkä on kaapispiilossa, jos se blinkkaat kaapi ohi. Sitten kävänä Last Breath, eli sun range on vitun pitkä. Mut sit se charge time on vitu iso. Mut jos se osaat nurrasel blinkata, niin se onhan jees. Onks se tuo? On, joo. Me laitto hyvä. Tuo aika pitkä tuo blinkki aika, niin sen takia me laitamme vaan hyvä. Generous Last Breath, eli... Joo, elikkä jos ei lähde blinkkaan johonkin eteenpäin, niin... Siihen pystyt blinkkaamaan takas siihen, mistä siihen ensimmäistä kertaa blinkkasit. Ja se pitää tehdä silloin ennen kuin sulla tulee se fatigue. Elikkä siihen pystyt niinku blinkkaa, potkit geneä. Sit jos joku on siinä kyttää siinä geneellä, niin siihen voit blinkata sinne eteenpäin. Ja sit tuu takas sillä blinkillä ja nappaat sen. Mutta sen pitää silloin mennä korjaamaan. Tuolla pystyy tehdä hyviä pelejä, mutta emme kuitenkaan pidä tätä niin hyvänä. Tuo on aika mediocre, koska ei, tuo vitun vaikea saa toimimaan. Campbell's Last Breath, eli... Katsotaan. Okei. Elikkä... Kun se blinkkaat johonkin, niin se blinkkaa sen jälkeen vielä puolikkaan blinkin sinne suuntaan, mihin siellä katsot. Ei, siis tällä on aika paskat nää. Tää on ihan jees, mutta no, nuo aika paskat nuo nurrasin nää purppurat mun mielestä. Batman's Last Breath, eli siellä saat undetectable status-effektin silloin, jos siellä lyöt jotain selviytiä. Ja se kestää 16 sekuntia. Jos se blinkin aikana lyöt jotain selviytiä. Niin.
16 sekuntia kestää, ja sitten se pystyy kerran 60 sekuntia. Tämä on varmaan paras näistä, mun mielestä. Näistä purppuroista. Sitten Torn Bookmark, eli yksi blinkki lisää, eli sulla on 3 niitä blinkkejä. Mutta siitä enää pysty blinkkaamaan seinien läpi ja sellaista. Että tuo miinustaa sitä aika paljon. Niin, me laitetaan hyvää, mun mielestä. Ei, siis nurisella on just tuo blinkki juttu, että sä pystyt blinkkaamaan juttujen läpi. Niin se on just se juttu, mutta ton kanssa se sieltä näpystä. Sitten Matchbox, eli nurisen base speed menee 105%, mikä on 5% enemmän kuin selvyytiä. Mutta sieltä pystyt kun blinkkaa yhden kerran. Tää on aika mediocre mun mielestä. Kuitenkin nurseus pelaa, niin silloin lähetään blinkkaan. Ja tää on just sitä, niin kuin jos vetää jotain no blink nurseen, niin tää auttaa siinä. Joo. Nyt saatiin nurse tehtyä. Sitten mennään alaspäin. Siinä on näköjään reiska. Viimeiseen. Joo, tässähän se on reiska. Eli aloittaa The Serpent Suit. Ootahan, pitäisikö mun käydä nämä kaikki? Ei, me käy nämä järjestyksessä. Vai pitäisikö niitäkään? Ei, kyllä me käy järjestyksessä. Eli The Serpent. Niin. Katsotaan, mitä siinä lukee. Okei, jos sulla on tää, niin jos sä potkit palletin tai potkit genejä, niin se automaattisesti tuut näkyviin, jos sä oot blinkattuna. Jos sä oot cloakattuna, eli näkymätön, niin jos sä potkast palletin tai genejä, niin sä cloakkaannut siinä tai niinku uncloakkaat itses. Mie sanon, että tuo auttaa joissain kohdissa, mutta Tää on tää just tää, Wraithikin on vähän sellainen, että täällä pitäisi olla 3 addonia, että tässä saadaan hyvän murhaan. Niin, täällä tulee olemaan aika huono nää jotkut. The Hound Suit, eli nää tuoreet verijäljet on vähän helpommin näkyy vähän helpommin nuo tuoreet verijäljet. D. Sulla on kuitenkin muitakin sellaisia juttuja, millä siellä saat aika hyvin ne verijäljet näkymään ja muutakin sellainen. Ei tuo ole niin hyvä. The Ghost Suit, eli se kun uncloakkaat, niin sulla ei ole red stainia ja sit sulla ei ole sykettä seuraava 6 sekuntia. Täällä pystyy ihan vitusti yllättämään noita selviytyjiä. Tää on ihan vitu hyvä mun mielestä. Tää menee A-tieriin, vaikka tää on ruskea. Koska se 6 sekuntia on aika vitu pitkä aika. Jos sulla on tuo purppura, et se pysty silentistä, niin uncloakkaa sen. Niin se pystyt vittu yllättää. Tai sit sulla on tuo, että se kuuluu kaikille samaa niinku samaa tota vitu tai sama niinku vittu, en mä osaa sanoa sitä. Samat niinku vittu, miten vitos me sanotaan? Niinku se tekee niinku normaalin siitä kellosta, se kuuluu kaikille samanlaisen kello. Niin tuo auttaa niin ihan vitusti. Ja tuo on varmaan yksi parhaimmista ruskeista, että tulee tässä pelissä, minun mielestä. Sitten on The Beast. Eli sulla on terroradius, vaikka sä oot cloakattuna. Ja sä saat 100% enemmän stalkingia ja surprise attackia. Ei. Tää on ihan vitun paska mun mielestä. Tuo vaan, jos sä haluat lisää pisteitä, niin se on silloin hyvä. Bone Clapper, eli tää on just se. Niin ne ei enää pysty lukemaan sitä, että mistä sie, tai missä sä niinku cloakkaat, kun se kuuluu kaikille samanlainen. Niin tuo just, mikä sen kanssa auttaa, niin me laitetaan B, koska tuo on ihan jees mun mielestä. Me tykkää tuota Bone Clapperia käyttää aika paljon.
Pink Mud, eli sun disappearance time on... nopeampi, mutta tuolla on muutenkin ihan vitun nopea tuolla reiskalla se disappearance time, niin ei tuo niin paljon tuo mun mielestä eroa, niin tää on C-tieri. Itse asiassa D-tieri. Sitten Windstormer, eli sun movement speedi on nopeampi silloin, kun sä oot cloakattu. Tää on oikeastaan aika hyvä. Katsotaan mikä se on. Se on tuo, okei. Okay. Tää on mun mielestä oikeastaan aika hyvä. Attomi, koska sä oot paljon nopeampi silloin, kun sä oot cloakattuna, niin tuo on oikeastaan aika hyvä. Ja siinä ei tule mitään muuta miinustakaan. Swift Huntti, eli se sun reappearance time on nopeampi. Ja tää on myös ihan jees. Se on B-tier. Tuo auttaa, että se pystyt niinku nopeammin unclockaa ja tulla sitten lyömään tai lyö selviytyjä. Blind Warrior, eli jos siellä cloakkaat lyöt jotain, niin niille tulee blindness status efekti. Ja mä en tiedä kuinka se kestää. Niin. Mä laittaisin sen varmaan se E-tieri. Se blindness ei niin paljon auta. Että tuo aika se E-tieri. Attoni mun mielestä. Sitten Windstorm White, eli nyt pääsään näihin valkoisiin. Movement speedi cloakattuna. Niin mun mielestä tää on S-tieri. Tuo on ihan vitu hyvä mun mielestä. Itse asiassa laitetaan vielä A-tieri. Mä nostan myöhemmin S, jos täällä ei enää löydy purppurossa sitä. Kun tossa on ainakin yksi purppura vielä. Sitten Swift Huntti. Reappearance time nopeampi. Vittu, mikä se noista on? Se on tuo, okei. Eli tämä A-tieri vielä nopeammin unclockat auttaa ihan vitusti. Sitten Shadow Dance, eli se valtaa nopeammin, rikkoo palletit nopeammin, rikkoo geneet nopeammin ja kattoo kaapit nopeammin silloin, kun sä oot cloakattuna. Niin tää oikeastaan auttaa siinä, että jos se jahtaa jotain cloakattuna ja se niinku luuppaa siltä, niin jos se saat sen kaataa se palletin sellainen, että sä oot vielä cloakattu, niin se pystyt nopeammin potkia sen. Tää ei niin paljon auta, mutta jos se yhdistät nää addonit, niin tuo auttaa aika paljon. Sellainen, että se on paljon nopeampi tekee kaikkea. Mut sun pitää osata pelata sillä, niin laitetaan se B-tieri. Blink, eli disappearance time. Me laitetaan sen C. Se on parempi, kun se vähän nopeampi vetää sen, mutta tuo on taas ihan turha mun mielestä. Ja Blind Warrior, eli niille tulee Mangled ja Hemorrhage status. Eli tää on niinku sama kuin tuo Slobby Butcher. Et sä saat niinku yhden perkin lisää. Niin me laitetaan A, koska siellä aika monta kertaa saat lyötyä kuitenkin niitä, ja sit niillä menee kaumihilta. Purppurat, Windstorm, eli sun movement speedi vielä nopeampi. Onko se tää? Eikö se on tää? Tää on S-tieri mun mielestä. Tää onhan vitun hyvä addoni. Swift Huntti, eli reappearance time on ihan vitun nopea. Sama juttu, S-tieri. Koska tuo on yksi mun lempi addoneista tuolla reiskalla. Sitten Shadow Dance, eli tää on sama kuin tuo vihreä, mikä siellä on. Eli siellä pystyy kaikki potkin nopeammin. Mun mielestä tää on A-tieri, koska jos se sattun toimii, saat niinku ne kaataa pallet, niin silloin kun sä oot vielä cloakattun. Sun pitää vaan vetää se, että se 99 cloakkauksia, ja sitten toivot, ne kaataa sen palletin. Niin siihen pystyt aika nopeasti potkin ne. Niin tuo on A-tieri oikeastaan. Ja All Seeing Blood, eli se kun oot cloakattuna,
niin kaikki selviytyjät näkyy 12 metrin päässä just. Tää on kunnon wallhacki addoni mun mielestä, kun tuo menee S-tieri, koska tuo on ihan vitun hyvä addoni. Me tykkään pelata tällä kombolla, että ottaa tän, ja sit ottaa tän, että se kloukkaa nopeammin. Siinä pystyy ihan vitun hyvin mindgameaan ne kaikki. Ja sitten Coxcombed, onks meillä kaksi enää? Oh, joo. Coxcombed Clapper, eli siellä pystyt hiljaisesti kloukkaamaan. S-tieri, ihan selvästi, koska tuo ottaa aika hyvin niinku yllättää niitä selviytyjiä. Ja sitten meillä on yksi vielä jäljellä, All Seeing Spirit, eli siellä kun olet kloukattu, niin siellä näet geneen progressiä, että kuinka paljon niitä on korjattu. Eli jos niitä on korjattu paljon, niin silloin näkyy valkoisena. Ja mun mielestä. Ja sitten muuten näkyy niinku punaisena. Tuo ottaa aika paljon siinä, että pystyt niinku tiedät, mihin kenelle pitää mennä. Missä on selviytyi. Niin me en laita S, me laita se A. Se ei ole niin hyvä kuin tuo Silent Belli. Mutta tuo on ihan vitu jees mun mielestä. Joo, nyt meillä on listat tehty. Tässä meni joku melkein tunti. Melkein tunti meni aikaa. Mut käydään vielä listat läpi. Eli siinä on Trapper-lista. Joo. Sitten Reiska. Nekin on mun mielestä ihan jees. Billy. F ei laittu mitään, koska me en halua sitä käyttää. Me halusin nää laittaa vähän pienempään niin kuin osaa. Ja sitten Nurse. Minusta Nurselle ei ole yhtään OP-addonia nykyään. Siis kyllähän tässä voisi vielä vähän nostaa, että nostaisi niin kuin nämä OP. Mutta ei nääkään minun mielestä ole OP-addoneja. Niin. Me en tiedä. Nurselle addonit on vähän tollaisia. Mutta nyt ollaan käyty nämä neljä. Seuraavat neljä ensi kerralla. Katsotaan milloin se tulee se seuraava kerta, mutta mitä siinä on neljä seuraavassa, niin otetaan ne neljä seuraavaa murhaajaa. Mut joo, siinä oli kaikki tällä kertaa. Me katson milloin me teen sen neljä seuraavaa, mut joo, ei muuta kuin ensi kertaa, se olisi moro.